No niin, mikä paikka tämä on? Mikä paikka Migri? Maahanmuuttovirasto Migri. Mikä paikka se on? Onko se kauppa? Se on paikka, jossa on annetaan opiskeluluvan ja viisumia. Hyvä. Viisumia. Viisumi. Ehkä se on suurlähetystö vai onko? On. Suurlähetystö. Viisumi. Mutta oleskelulupa, kyllä. Voitko maitoa ostaa Migristä, Vova? Ei. Ei. Joo, ei maitoa. Migrillä ei osteta maitoa. Joo. Migri, okei. Okay. Missä? Kysymys on missä? Migri? Migrissa. Hyvä. Migrissa, joo. Mihin sä menet? Migriin. Hyvä. Migriin ja sitten mistä? Mistä sä tulit? Migristä. Migristä, kyllä. Joo. Se on lyhyt sana, pieni, migri, puhekieltä. Ja tämä on sana pitempi, pitkä sana, maahanmuuttovirasto. Joo. Ootsä käynyt siellä, Vova, Migrissä? Oletko käynyt siellä? Minä en käy vielä Migrissä. Okay. Hyvä, hyvä. En ole käynyt Migrissä. En ole käynyt. Joo. En ole käynyt Migrissä vielä. Vielä. Joo. Missä sä asut? Asutko Venäjällä vai asutko Suomessa? Mä asun Venäjällä nyt. No niin, joo. Kyllä. Siksi sä et ole käynyt Migrissä vielä. Siksi en ole siksi. Käynyt Migrissä. Joo, kyllä, kyllä. Haluatko sä muuttaa tänne? Haluatko, Vova? Joo, minä haluan muuttaa. Suomen. Joo, kyllä. Minä... Haluatko töihin? Työ? Minä haluan opiskella. Okei, okay, joo. Haluan muuttaa Suomen, anteeksi, väärän kurkku meni. Muuttaa Suomen, joo. Haluan opiskella. Missä? Missä sä haluat opiskella? Oulussa. Joensuussa tai Oulussa. Joo. Tai muissa kaupungeissa. Haluatko opiskella ammattikoulussa vai yliopistossa? Haluatko opiskella ammattikoulusta? Ammattikoulussa. Ammattiopistossa. Joo. No mä kirjoitan ammattikoulussa. Se on hyvä sana. Joo. Haluan opiskella ammattikoulussa. Kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Ja Migri. Okei. Okay. Jos haluat opiskella täällä Suomessa, mitä sä tarvitset? Mitä tarvitset? Minä tarvitsen opiskeluluvan. Joo. Tai sitten oleskeluluvan. Oleskeluluvan. Kyllä. Mä tarvitsen. Oleskeluluvan, kyllä, joo. Milloin sä haluat hakea oleskelulupaa? Voi olla pari viikkoa. Oho. Parin viikon päästä, joo. Joo, okei. Okay. Nyt puhu, sano, mä haluan... Me haluan hakea
ammattiopiston. Okei. Okay. Joo. Ammattiopiston pari viikon kuluttua. Hyvä. Parin viikon kuluttua tai parin viikon päästä. Päästä. Kyllä. Päästä. Upsis, sorry. Parin viikon kuluttua, parin viikon päästä. Joo, okei. Okay. Eli vielä 2 viikkoa. Tänään on 10. elokuuta ja ehkä 24. elokuuta. Kova tämä elokuuta. 24. elokuuta. Joo, 24. Joo. elokuuta. Okei, okay. Okei, okay, kyllä. 2 viikon päästä. Joo. Hyvä. Kiitos. No entä sitten Lupo? Joo. Joo. Haluatko sä muuttaa Suomeen? Tietysti, tietysti. Tietysti. Joo. Miksi? No, koska Suomi on turvallinen maa ja... Onko se turvallisempi kuin Venäjä? Joo, no minusta on. Joo, kyllä, Suomi sinusta. On. Joo, miksi joo, ei? Joo. Ja se on rauhallinen maa. Ja, kyllä. Suomen passin kanssa minä voin matkustaa Euroopassa viisumitta. Joo, ei tarvitse viisumia. Joo, joo, viisumia ilman. Ilman viisumia, kyllä. Joo. Voin matkustaa, mä kirjoitan, voin matkustaa Euroopassa ilman viisumia esimerkiksi, kyllä. Joo, sitä ei tarvita. Mm-hmm. Okei, okay. Kyllä, kyllä. Tuota, onko sulla, ei, sulla ei ole oleskelulupaa, eks vaan? Ei vielä. Ei vielä. Haluatko hakea? No. Tietysti. Joo. Milloin? No, suunnittelen ensin vuoden aloissa. Okei, okei. Alussa, joo. Joo. Vuoden alussa. Joo, ensi vuoden alussa, kyllä. Mitä? No, hakea ammattikoulussa, joo. Joo, haen. Haen ammattikoulussa. Mihin? Ammattikouluun. Hyvä. Ammattikouluun. Kyllä. Eli sä haluat muuttaa. Oletko naimisissa? Ei, en vielä. Okei, okay. Okei. Okay. Kyllä, eli haluat opiskella. Joo. Haluan Suomessa. Joo, opiskella Suomessa. Suomessa. Ja osaat suomen kieltä. Missä sä opiskelit suomen kieltä? No, kenen kanssa? Joo. Ensin minä opiskelen sitä oppikirjoilla, mutta... Itsenäisesti. Joo, mutta nyt minulla on myös kurssit. Joo. Okay. Ensin opiskelen suomea itsenäisesti, like by myself. Yep, yes. Yep. Joo, itsenäisesti. Kyllä. Ja sitten nyt. Minä olen nyt, kurssit. Joo. Eli käydä. Nyt käyn. Ei. Se on netissä. Okei. Okay. Nyt opiskelen verkkokurssilla. Joo. Joo. Verkko. Internet. Verkkokurssilla. Kyllä. Mm-hmm. Joo. Onko hyvä opettaja verkkokurssilla? No joo. Ja no, hyvä. Joo. No minusta. Joo. Kyllä. Ja voi olla myös yksityisopettaja. Mitä se tarkoittaa? Yksityisopettaja. Individual, hyvä. Right? Hyvä. Joo, yeah. Right. Kyllä. Kun sinä ja sinun opettaja, joo, kahdestaan. Joo. Aha. Kyllä.
Kyllä, kaksen tai kahdestaan kaksi. Joo, yksityisopettaja. Onko sulla ollut koskaan yksityisopettaja, Lupo? Onko ollut sulla koskaan? Have you ever had yksityisopettaja? Minä opiskelen nyt opettajan kanssa. Opettajan kanssa, joo. Joo, okei. Okay. Elikkä sulla on opettaja, hyvä opettaja. Joo. Joo, terveisiä. Okei, minä sanon. Hyvin puhut. Aha, joo. Kiitos siitä. Hyvin puhut, kyllä. No niin, hyvä. Ja Lempi, kiitos. Lempi. Moi. Moikka. Oletko käynyt koskaan Migrissä? Joo, kyllä. Uuden kerran, joo, ensimmäinen, kun olet tullut Suomessa, joo. Joo, kun tulin, hyvä, kun tulin. Mihin? Suomi, mihin sä tulit? Suomi. Suomeen, joo. Suomeen, joo. Mihin? Kun tulin Suomeen, joo. Mitä tapahtui? 4 vuotta sitten mä kävin Mikkariin. Hyvä. 4 vuotta sitten kävin missä? Mikkarissa. Hyvä. Migrissä. Joo, kävin Migrissä, kyllä. Miksi? Tehdään maahanmuuttovirasto. Kyllä. Joo. Viisumi, oleskelulupa, kansalaisuus. Mitä sä hait? Viisumi. Oleskelulupa. Oleskelulupa. Joo. Onko? On. Joo. Englanniksi... Resident permission, right. Onko? Right, okei, okay. Joo, kyllä, kiitos. Mikari was market, joo. Mitä? Mikä toi varkita? Asun Suomessa, joo. Jo, oleskelulupa. Joo, kyllä. Joo, oleskelulupa. Mm-hmm. Kyllä. Eli sinä hait oleskelulupaa. Joo. Mitä hakee, mitä oleskelulupaa? Lempi. Onko okei? Okei. Hyvä. No niin, sitten jatketaan ja katsotaan pari sanaa yhdessä. No niin, oleskelulupa. Oleskelulupa voi olla ensimmäinen vielä 3 erilaista. Ensimmäinen, sitten Lempi. 3. Joo, oleskelulupa 3. Joo. 3 erilaista. 3 different types. Yes. Puhutko englantia, Lempi? Ei vähän. Joo. Eli oleskelulupa. Ensimmäinen. Joo, kyllä. First. Oleskelulupa, joo. Ensimmäinen. Ensimmäinen, kyllä. Ja sitten vielä 2. Tuo lupaa. No joo, työlupa kyllä, mutta Vova? Joo. Ei. 3 erilaista oleskelulupa, eli ensimmäinen, sitten toinen. Työlupa. Sitten jatkolupa. Jatkolupa. Joo, sinä saat ensimmäisen, sitten jatkoluvan, sinä saat jatkolupa, ja sen jälkeen
pysy. Lupa, apua. Mitä? Mitä permanent. Pysyvä. Pysyvä, ja. Kyllä. Pysyvä. Joo, pysyvä. Eli ensin, first, ensin, ensimmäinen, jo yhdeksi vuodeksi yleensä, jo yksi vuosi ensimmäinen, sitten jatkolupa. Mm-hmm. Jatkolupa voi olla 4 vuodeksi, jo. Ja sitten pysyvä. Mm-hmm. Lempi, ymmärrätkö sä? Pysyvä. Pysyvä. Joo, kyllä mä ymmärrän. Joo. Millainen oleskelulupa sulla on, Lempi? Tämä? Joo, ensin jatkuu. Jatkuu lupa. Jatko. Joo, jatkolupa. Jatkolupa, okei. Okay. Joo. Mulla on jatkolupa. Joo. 4 vuodeksi, 5 vuodeksi, Lempi. 5 vuodeksi. Okei, okay. Joo. 5 vuodeksi. Joo, for 5 years. Joo, 5 vuodeksi loppu, sitten jatkaa uudestaan. Tehdään okay. Uudestaan jo koko okay. Ajan. Ainoastaan 5 tautaa sitten loppuun jatkuu tehdä uudestaan. Okei, okay, okay. Eli milloin se on vanha sun jatkolupa, sana? Milloin se on vanha? 1 vuoden päästä, 2 vuoden päästä, Lempi? Milloin se on vanha? Mä en ymmärrä, mitä tarkoitit. Okei. Okay. Joo, eli 5 vuotta yhteensä. Joo. Kyllä. Vielä kuinka monta vuotta se on hyvä jatkolupa sinun? Sama 5 jatkuu vielä 5. Okay. Joo, koko ajan 5. Joo, jatkuu vielä 5. Joo. Eikö onko tarkoitit? Joo. Milloin sinä menet mikriin taas uudestaan. Joo. 4 vuotta sitten. Nyt mä tehdään uudestaan ensi vuonna tammikuussa 25. Joo. Joo. Okei. Okay. Eli joo. Ensi vuonna. Joo. Ensi vuonna. Joo. Tammikuussa. Joo. Mun pitää hakea. Joo, ensi vuonna mun pitää hakea. Mitä? Hakea oleskelulupa. Oleskelulupa, joo. Mun pitää hakea oleskelulupa uudestaan. Joo, uudestaan. Uudestaan, kyllä. Joo. Eli se vanhenee, se tulee vanhaksi. Ensi vuonna. Se vanhenee. Joo. Vanha. Joo. Joo. Se vanhenee, se tulee vanhaksi. Aha. Ymmärrätkö, Lempi? Ymmärrän, joo, hyvä. Joo. Nyt ei ole vanha. Joo. Nyt. Tammikuussa joo. Kyllä, tammikuussa. Joo. Voisimme sanoa, milloin se on parasta ennen kuin ruoka. No, parasta viisumista, ennen. Joo, viisumista. Ei, no sä voit, jos haluat vähän niin kuin, pitää hauskaa. Okei. Mutta minusta se on voimassa, on hyvä sana, niin kuin passi on voimassa. Viisumi on voimassa, oleskelulupa on voimassa. Joo. Yep. Mm-hmm. Ja mihin asti? Okei. Okay. Yeah. Joo, on voimassa ja mihin asti? Tammikuun asti esimerkiksi. Aha. Kyllä. Aha. Kyllä, like before, is it before asti? Aha. Yes, I think. Joo, before. Eli
se on voimassa, eli on hyvä, se toimii. Se on voimassa tammikuun asti. Mm-hmm. Lempin oleskelulupa. Voi sanoa, se joo. On voimassa tammikuusta asti. Joo, eli se on asti vai hyvä. Saakka? Saakka, joo, kyllä. Voi saakka, sanoa, asti, kyllä, mm-hmm. Kyllä. Tammikuuhun. Odota. Mä kirjoitin, mä sanoin väärin ja tammikuuhun, sori, mihin asti? Joo. Oh, hun, joo, anteeksi, mä tein virheen nyt. Mutta mä korjaan heti. Eli tämä noin, eli mihin tammikuuhun lempi. Okei. Kyllä. Kiitos. Joo, sori. Mihin asti? Joo. No niin. Sitten mulla on tämä. Pustu, joo. Mulla pysyvä. Joo. Mm-hmm. Eli ei migri. Mun ei tarvi mennä migriin hakemaan uutta oleskelulupaa. Ei tarvi. Tämä pysyvä. Se on hyvä. Naapurimaa Suomessa. Eikö? Venäjä naapuri. On naapuri. Pietarovi visumi, eikö? Tarvi. Aha. Tarvi, kyllä. Mm-hmm. Mutta nyt mulla on pysyvä. Jo, pysyvä on hyvä. Pysyvä oleskelulupa. Ei enää. Ei tarvi hakea, lempi. Mm-hmm. Joo, kyllä. No niin. Tuota. Työlupa. Mitä se tarkoittaa? Työlupa. Pova. Haluatko puhua? Se tarkoittaa, että ihminen voi työskennellä Suomessa. Kyllä. Eli sulla on lupa työskennellä, olla töissä Suomessa. Joo. Mä en tykkää siitä sanasta työskennellä. Eli pova olla töissä. Joo. Olla töissä. Se on sama työskennellä, mutta työskennellä tosi tämmöinen niin kuin virallisesti työskennellä. Joo, olla töissä. Usein käytetään Suomessa olla töissä. Olla töissä, joo, olla töissä. Oot sä töissä siellä Venäjällä, Pova? Joo. Oletko töissä? Olen töissä. Olet töissä, kyllä. Joo. Mä oon töissä. Kyllä. Joo, ja työskennellä esimerkiksi kun sinä kirjoitat työhakemuksen. Työhakemus. Kun sinä haet töitä virallisesti ja sinä kirjoitat, että työskentelen. Ymmärrätkö? Ymmärrän. Kyllä. Okei. Hyvä. Pysyvä. Mitä tarkoittaa, Vova? Pysyvä. No, se tarkoittaa, että sinun ei tarvitse hakea erilaisia luvia. Joo. Lupia. Joo. Mun ei tarvi hakea oleskelulupa enää. Mun ei tarvi hakea oleskelulupa. Joo. Sinulla on kansalaisuus. Suomen kansalaisuus. Ei ole kansalaisuutta, ei. Oleskelulupa forever. Ikuisesti. Forever. Joo. Ei kansalaisuus. Ei. Tämä on oleskelulupa, mutta se on pysyvä.
Joo, ei tarvi enää hakea oleskelulupaa, mutta minä en ole suomalainen. Joo, ei, tämä ei kansalaisuus oleskelulupa. Kyllä, Kova. Nyt kyllä. Minä ymmärrän. Joo. Joo, se on hyvä kyllä, pysyvä oleskelulupa. Kansalaisuus vielä parempi. Kansalaisuus on tosi hyvä, mutta minulla ei ole Suomen kansalaisuutta. Mutta vaikea, kun tehdään kansalaisuus suomalainen. Joo, joo. Kyllä. Oletko naimisissa, Lempi, joo, kyllä. Suomalaisen kanssa? Joo, kyllä. Joo. Tuota, ykitesti. Oletko käynyt? En koskaan käynyt. Ykitestissä, joo. Eli kuinka kauan sä olet asunut täällä Suomessa, Lempi? 4 vuotta, mutta haluan hakea kansalaisuutta, mutta... Joo. Kieli, joo. Aika heikko. Joo, sen takia joo. Haluan lisää kieli. Okay. Eli sinun pitää harjoitella suomen kieltä. Joo, haluan joo. Paljon. Joo. Kyllä. Sinä harjoittelet ja sitten menet ykiteskeen. Joo. Joo, testi. Uksi toi pettäjä, mutta okay. Mä ei sai. Moiko sinä? puhutaan tästä myöhemmin. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Tuota, määräaikainen, Lempi. Mitä se tarkoittaa? Määräaikainen, lyhyt aika, vähän aika. Joo. Tietty aika. Tietty. Mm-hmm. Tietty aika. Tietty. Minä tiedän. I know. Minä Joo. tiedän, kuinka kauan. Tämä minun oleskelulupa on hyvä, on voimassa, okei? Okay? Joo, kyllä. Joo. Määräaikainen, eli tietty aika. Esimerkiksi, vaikka 3 vuotta määräaikainen, joo. Tai 4 vuotta. Eli sinä tiedät, että se ei ole pysyvä. Okei? Okay? Joo. Määräaikainen. Sinulla on Lempi nyt määräaikainen oleskelulupa. Uh-huh. Joo. Kyllä. Hyvä. Ja sitten haluatko hakea pysyvää, Lempi? Joo. Haluatko joo, sinä kyllä, hakea? Haluan. Joo, haluan joo pysyvää. Joo. Haluan hakea. Haluan hakea pysyvää. Asun Suomessa koko elämä. Joo. Haluan hakea pysyvää oleskelulupaa. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Eli hakea. Kaikki ymmärtää, niinkö? Joo. Hakea. Jahas. Kyllä. Uusia. Mitä tarkoittaa uusia? Uusia. Se on verbi. Verbi. Uusia. Lupa? Minä en muista. En muista. Uusia. Uusia. Minä en muista. Joo. Esimerkiksi oleskelulupakortti. Kortti. Aha. Joo. Se on 5 vuoden päästä vanha. Ja minun pitää uusia oleskelulupakortti. Kortti. Aha. Joo. Eli 5 vuotta. Ja minä uusin oleskelulupakortin ja vielä 5 vuotta ja minä taas uusin oleskelulupakortin. Joo. Ymmärrätkö lupaa, Lempi? Kova. Joo, kyllä mä ymmärrän. Joo. Aha. Kortti. Kortti, kyllä. Joo. Esimerkiksi minun kortti on vanha lokakuussa jo. Joo. Eli pysyvä oleskelulupa. Se on kiva, mutta kortti
sitten tulee vanhaksi lokakuussa. Joo, ja minun pitää uusia kortti. Se on kuin myös pankkikortti voi kyllä, tulla vanhaksi ja minun kyllä pitää uusia sen. Se. Minun pitää modal verb. Aha, kyllä, eli mun pitää uusia se. Se. Joo. Aha. Se. Hyvä. No olla voimassa, eli kun se on hyvä, ei ole vanha, on voimassa. Ymmärrättekö tämän? Do you understand? Olla voimassa. Oikein. Lupa. Be in power, right? Kyllä, yeah. Kyllä, right. Lempi? Joo. Ymmärrätkö tämän? Joo, ymmärrän. Kaikkia tehdään oikea. Joo. Olla voimassa, eli se on voimassa, se on hyvä, se toimii. Joo. Ei ole voimassa, on vanha. Joo. Jos ei ole voimassa, okei, sitten se on vanha. Uh-huh. Ei toimi enää. Mm. Joo. Hyvä. Mutta okay. Jos sanoi, olla voimassa, meni hyvin, eikö? Joo, se on hyvä, kyllä. Mm. Joo. Se on voimassa, se toimii. Uh-huh. Siinä on passi, siinä on oleskelulupa. Mm-hmm. Joo. Hyvä. Hyvä, hyvä. Katsotaan se, vielä hyvä. Vähän ja sitten sunnuntaina me jatketaan. Joo. Onko sulla Suomen kansalaisuus, Lempi? Ei ole vielä, opettaja. Joo. Puhu, mitä? Mulla ei puhu. Ei ole vielä. Mulla ei ole. Vielä kansalaisuus, suomalainen. Suomen? Joo, Suomen. Kansalaisuutta. Kansalaisuutta. Mulla ei ole vielä Suomen kansalaisuutta. Aha. Joo, kansalaisuutta ei ole vielä. Haluatko? Haluan paljon, haluan. Joo, kyllä. Milloin sä haet Suomen kansalaisuutta? En mä tiedä. Oho, sori. Okei, okay. Joo. En tiedä. En mä tiedä. Milloin. Haen. Toivottavasti. En tiedä, milloin haen. Toivottavasti. Kaksi vuotta seuraavasti. Joo. Toivottavasti. Kahden, vuoden. Kahden vuoden. Aha. Päästä. Päästä. Kuluttua. Joo. After. Päästä ja kuluttua, niin voi käytää. Joo, kahden vuoden päästä, kyllä. Mm-hmm. Hyvä. Miksi haluat olla suomalainen, Lempi? Koska luulen, että jos ihminen sai Suomen kansalaisuutta, hyvä. Voi tehdä kaikkia ja ihminen suomalaisen hyväksyttä ja helpompaa käydä tuo paikassa ja esiin tuo paikka ensimmäiseksi. Okay. Joo. Kun saan Suomen kansalaisuuden. Kun saan Suomen kansalaisuuden. Ehkä. Maybe. Ehkä. Mun elämä on helpompaa. Joo, kyllä. Itse, joo. Helpompaa. Kyllä. Ja voin saada tai päästä, hyvä sana, päästä töihin. Aha. Päästä töihin. Voi päästä töihin. Helposti. Helposti tai helpommin. Aha, helpommin. Joo.
Nyt ei ole helppoa, mutta ehkä sitten. Lempi. Joo, kyllä, helppoa toivottavasti. Minne. Joo, toivottavasti. Joo, kyllä. Toivotaan niin. Kyllä. Okei, okay. Hyvä. Oh, täällä on mun poika. Täällä on mun lapsi mun vieressä. Vähän häiritsemässä, mutta ei se haittaa. Lupa. Aha. Onko sulla Suomen kansalaisuus? Ei vielä. Joo. Haluatko sä Suomen kansalaisuutta? Tietysti, joo. Elikkä mikä vaihtuu sitten, kun sulla on Suomen kansalaisuus? What will change? Mikä vaihtuu sitten? No joo, elämä. Your life will change, joo, I think. Joo, kyllä. Sano. My life will change. Sano, puhu. Elämäni vaihtuu. Kyllä. Vaihtuu? Joo, kyllä. Kyllä, joo. Mun elämä vaihtuu jo paremmaksi. Niinkö? Aha, joo. Better, like, yes, you know. Paremmaksi. Ehkä. Maybe. No joo. No toivottavasti kyllä. Joo, toivottavasti. Toivottavasti, joo. Vaihtuu paremmaksi. Haluatko olla töissä Suomessa? Lupa. No kyllä. Jotta jäädä Suomeen, minun täytyy työskennellä ja olla töissä. Joo, olla töissä. Kyllä, mun täytyy olla töissä Suomessa, jos haluan jäädä. Mihin? Suomeen. Joo, tai sitten sinne, sä voit sanoa, jos haluan jäädä sinne. Aha. Sinne, like, what is it? To there, yeah. Mm-hmm. To stay there. Yeah. Jäädä sinne. Kyllä. I would say so, sanoisin niin. Sanoisin niin, kyllä. Aha. Hyvä. Onneksi mä vähän osaan sitä enkkoa. Se on enkku. Lupa. Enkku. Englanti. Englanti, se on... se on puhekieltä. Puhekieltä, joo. Joo. Mä puhun enkkoa. Aha. Mä puhun enkkoa vähän, esimerkiksi minä. Mm-hmm. Mä puhun vähän ja sä puhut hyvin. No, hyvin. Joo, sanoisin. Sanoisin niin. Joo. Joo, sanoisin niin, kyllä. Okei. Okay. Onko Vova täällä? Lupo, kiitos. Joo. Etkö? Joo. Haluatko sä Suomen kansalaisuuden? Minä luulen, että mä haluan saada kansalaisuuden, Suomen kansalaisuuden. Hyvä. Mutta minä minä luulen, että minun pitää elää Suomessa, jotta kyllä. Minä asua Suomessa, jotta minä ratkaistaan. Okei. Okay. Joo, että sä minä sitten voisit hakea. Joo. Että sä voisit hakea sitten, eli ensin sinä asut Suomessa ja sitten haet, koska sitä kansalaisuutta ei heti voi hakea. Joo. Minä tiedän. Tiedät, kyllä. Vova, kato, mä kirjoitan. Mä luulen, että mä ajattelen, että tietääkseni, mitä tarkoittaa tietääkseni?
I think so. In my opinion. Tietääkseni, something like as far as I know. Tietääkseni. I believe. Tiedän, että. Mm-hmm. Tietääkseni, tiedän, että. Aha, joo. Joo. Muistaakseni, mitä tarkoittaa? I believe so. Muistan, muistan, että. I remember. Kyllä, I remember that as far as I remember, maybe. Aha. Yes, joo. Yep. Muistaakseni, tietääkseni. Luulekseni, joo. Kyllä, kyllä, joo. Mutta nyt on intermediate jo level. Okay. Keskitassa, joo. Mitä muuta? Uskon, että I believe, if you want to say. Uskon, että, joo. Vova, oletko täällä? Joo. Ymmärrätkö nämä kaikki? Tämä, onko okei? Okay? Ymmärrän. Kaikki, niinkö? Ymmärrän kaikki, joo. Hyvä, okei, okay. Joo. Lempi, ymmärrätkö sä kaikki nämä? Onko Lempi täällä? Lempi ei kuule. Lempi ei kuule nyt, mutta joo, kuule. Tämä ei ole vaikea. Mutta ymmärrän. Joo. Joo. Ymmärrät kaikki. Joo, ymmärrän. Luulen, tämä, että ajattelen, että joo, jo sanoin. Tietääkseni. Jo lopu, että joo. Muistaakseni. Joo. Jo. On, että. Verbi, tietää, muistaa ja minun nimi. Kseni. Joo, ja sitten mun nimi. Kseni. Joo, mun mies sanoo Kseni. Tai Kseni sitten. Kseni, okay. Joo, Kseni, kyllä. Joo. Se on hyvä. Eli joo, kun sinä puhut, Lempi, sä voit sanoa, että tietääkseni Suomessa, mitä Suomessa? Tietääkseni Suomessa juodaan paljon kahvia. Joo, kyllä. Joo. Tietääkseni Suomessa aika hiljaista ensimmäiseksi. Joo, kyllä. Muistaakseni mun oleskelulupa on voimassa vielä 2 vuotta. Joo. Jos sinä et ole varma. Okei. Okay? Joo, muistaakseni. Joo. Se on voimassa 2 vuotta vielä. Okei. Okay? Joo. Okay. Joo. Se on hyvä. Mm. Koska ykitesti, Lempi. Joo, ja se on hyvä. On hyvä käyttää näitä sanoja, okei? Okay? Joo. Kun sinä puhut tai kun sinä kirjoitat. Mm-hmm. Joo. No niin, hyvä. Me jatketaan sunnuntaina migri-teema ja harjoitellaan tilannetehtäviä teidän kanssa. Joo. Situations. Hyvä. Situaatio. Aha. Mitä puhut kiva, okay. Migrissä? Joo. Kiitoksia. Nyt mä menen sinne vauvan luokse. Joo, kiitos oppitunnista. Joo, paljon kiitoksia. Kiitos teille. Kiitos. Sunnuntai kello 17. Joo, nähdään sunnuntaina, mutta mihin sunnuntai? 17. Kyllä, kiitos. Kello 5. Joo, ei aamulla. Okay. Kello 5. Joo, älä tule aamulla. Kyllä. Iltapäivällä. Jeps. Moi moi. Kiitos. Moikka. Moi. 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 Kiitos opettaja.